Päivitys tehty. Nyt nähdään tosi hidas toisto. Oh, Acronix! Luulin, että se koki kohtalonsa luostarissa. No, niin kävi! Ei tainnut käydä. Ja hei, sillä on aikamiekkokin. Siksi Zane ei huomannut sitä! Acronix kellasi eteenpäin ja sumenti! Hetkinen. Cyrus Borg näki jonkun jo ennen sitä. Kenet? Tuo on tohtori Saunders. Eli silloinhan se ja Acronix on samassa juonessa. Ja ne käärmesamuraitkin on Saundersin. Oon aina ajatellut, että Saunders on liero. Ei se ole. Saundershan on kiltti vanha mies. Muistatteko koulun retket museoon? No niinpä, maailman tylsimpiä! Mä kyllä tykkäsin niistä. No mutta nyt Saunders on täysi liero. Ja Kai suuntaa suoraan käärmeenpesään. Herra Saunders! Minähän tässä olen. Odotitko jotain muuta, herraa? En, mä vaan säikähdin. Mutta etsinkin juuri sinua. Minuako? Tunnistatko tämän? Muistuttaa kyllä hieman kärmeissodan samurai-kypärää. Mutta on varmaan kopio. Halpaa rihkamaa. Ehkä jostain naamiaisasusta.